Moi, mä olen Pekka. Olen nyt Kalajärven kappelilla Espoossa. Tänään soitan teille hebrealaisen laulun, jonka sanat on Raamatun kirjasta Laulujen laulu. Siinä kerrotaan miehestä ja naisesta ja heidän välisestä rakkaudestaan. Se voi toimia myös vertauksena Jumalan rakkaudesta meitä kohtaan tai Israelin maata tai seurakuntaa kohtaan. Näethän, että talvi on väistynyt, sateet ovat ohitse, menneet menojaan ja kukkaset ovat nousseet maasta. Laulun aika on tullut ja metsäkyyhkysen ääni kuuluu maassamme. Viikunapuu tekee kevät hedelmää. Viiniköynnösten nuput aukeavat ja tuoksuvat. Nouse, ystäväni, kaunokaiseni, ja tule.